Tereppä terve taas kaikille, se on Tohe täällä jälleen. Farming Simulator 9 sen parissa. Mä nyt aloitin saman tien kun huomaan tätä toista jaksoa peräkkäin samana päivänä. Tässä jaksossa olisi tarkoituksena laittaa helperit leikkaamaan nurmikkoa. Ja sillä välin kun ne helperit leikkaa nurmikkoa, niin minä sitä metsää raivaan siellä niin ihan kokonaan valmiiksi. Ja näin ikään, että semmoista pientä ohjelmaa olisi luvassa sitten tälle jaksolle. Ja voitaisiin ehkä luultavasti tehdä se metsä valmiiksi tällä jaksolla, niin saa sinnekin pikkusen jo maalata uutta maata tilalle ja tämmöistä kaikkea herkkua. Tai eikö siinä perutella Valtra siihen, niin noin ikään. Ja sitten saanko me vieläkään tuota? Saahan, no niin, jes, hyvä. Mistä ei aikaisemmin toiminut, en tiedä. Täällä aika sumuista huomaa. Mutta eikä siinä sitten lähtee, mutta kun pikkusen tuonne päin. Se siis se tuossa kohtaa se pelto on. Joo, siinähän se on. Sitten laitetaan sitä helperi touhaamaan ja noin ikkä se laskee se siihen ja siitä lähtee. Näin ikkäin. Jes. Jätetään se siihen touhaamaan sitten ja me jatketaan taas jälleen kerran puuhommilla. Joo, tässä vaiheessa niin taas jälleen kerran pikkusen voitaisiin ottaa näitä pusikoita tätä vähemmäksi hiiteensä ja vähän siistiä tätä ja katsoa, että miten paljon tätä vielä on jäljellä tätä metsää, että tietäisi, että miten kauan tässä vielä menee. Tämä on jo kuitenkin toinen jakso jo, missä tätä metsää harvennetaan, niin tää on ainakin puolet tästä ollaan jo hyvinkin saatu pois. Ja se on jo tosi hyvä asia, että se, että on puolet saatu jo pois, koska se on aika hyvä edistys. Ja tota, siitä niin puskat pois. Noin, siitä lähtee. Itse tää on niin mukava katsoa, kun nuo lähtee pois. Täällä on niinku tämmösiä yksittäisiä puita jäänyt, mutta ne pitää sitten myöhemmin käydä hoitamassa. Ei tätä enää niin pahasti, jos se tässä menee tää tie, joo niin menee. Ei tätä enää niin pahasti tätä metsää, kun tässä näkyy jo tää tiekin näin selkeästi, tässä näin menee tää tie näin. Niin tää on aika hyvin jo saatu tätä metsää tässä, että aikanaan ei enää ole hirveesti jäljellä, mutta kun tuolla nuo mitä näkyy, niin nuo tuolla käyvä ja tästä vielä otetaan tätä puskia pois noin ikkäin. Siitä pikkusen jos nyt ottaisi vain siitä. Olisi ihan kiva. Joo, mä tiedän, mä omistan sitä aluetta, mutta tota kohta omistet. Mä ostan se alue, jossa se nyt valitti, että et omista, missä mä edes oon. Tuossa. No ei niitä saa, kyllä kun pitää ostaa peltokin. Pahus viekö, mä omistan vain tämän metsäalueen tässä. Kun mä saisin edes pikkusen vähemmäksi, mutta no ei sitten, en sitten saa, tyhmä peli sitten. Nyt tuota täältä näin, nämä pitää täältä saada, täältä näin, täällä on vielä puita. Niin, ei tätä enää hirveesti, ei joku nämä enää tässä, mitä tässä nyt on, niin sitten tää on valmistaa koko homma. Eli kyllä mä uskon, että me tässä jaksossa saadaan nää tästä jo karsittu ja päästään luultavasti tässä jaksossa jo maalaamaan tämän koko metsäalueen, laittamaan jotain rakennuksia, tai en mä vielä laita mitään rakennuksia, pitää kattoa. Tää kattoo sitten jossain vaiheessa, jos vaikka aletaan tekemään tänne omia peltoja, niin olisi aika, se olisi aika siistii. Niin se täälläkin pystyisi farmailemaan ja näin, kun ei kovin kaukana oo sitä meidän kotoa, kun näkyy noi tuulivoimalat näkyy tänne asti, niin se, ja meidän koti on tuolla noin, niin se ei oo kovin kaukana meidän koti, mutta eikä siinä. Höpöttelyt siksei, jatketaan tätä.
Jaha, no niin, nyt oot mä helppari saanut työnsä tehtyä valmiiksi. Hyvää työtä, hyvää työtä. Ja mä oon nyt tossa mieleen, että miksi mä voin ottaa tän nyt etuosaan. Niin mä voin laittaa Wind Roverin tekemään yhtä aikaa sitä toista hommaa, koska se on mahdollista. Että jos mä ton laitan etuosaan ja sen, joka laittaa ne yhteen kasaan, eli se Wind Roverin, niin mä laitan sen sitten taakse. Ja sit se toimis silleen niinku yhtä aikaa, että siinä saisi työaikaa aika paljon, merkittävän paljon. Niin haetaanpa täältä tämä, se on tämä punainen, tämä näissä on nuo siivet tommoset. Tämä nyt, jonka mä otan nyt perään, eli tämä näin tämä lely, ai onks tää lelu? Ei ihan ehkä ole, mutta tossa lukee lely, eikä lelu. Mä oon ollut sille, että jaha, tää on vissi lelu, kun tässä on lely. No okei, miks mä sanon tätä koko ajan? Ja toka niin näin. Joo. Kyllä tää saattaa toimia. Jes, hyvä. Tää on jäätävä hyvä tekniikka, jos se näin toimii. Okei. Tai no en tiiä. Ehkä se vois vaan yksinkertaisesti tehdä yksitelle. Mua vaan jotenkin tuli, koska tää on paljon leveempi kuin toi, niin varmaan sitten helperi Heikki ihan ihmeessä, että mitä hän nyt pitää tehdä. Jos se jääpi vaikka puuhun kiinni, niin siinä on mielenkiintoinen. Parempi vaan, että tekee näin. Nähään, niin se kato ottaa noin kaikki normikat, niin se ottaa pyyhkäisen sen tuohon yhteen kasaan, niin sitten on helppo ottaa sillä kerääjällä ja sitten ne muutetaan paaleiksi ja paalit annetaan lehmille, että tässä niinku, et siinä on niinku monta vaihdetta. Mutta jatketaan tätä. Katsotaanpa uudestaan, että miten pitkällä me ollaan jo tässä puukeikassa, että miten paljon tällä, oho, taas on lähtenyt puita tosi paljon kuin mitä aikaisemmin katsottiin. Niin. Tää on kohta valmis. Tässä ei kyllä mennyt niin kauan, mitä mä eka luulin. Tässä ei mennä kuin pari jaksoa, niin se nyt, se on aika vähän. Se on aika yllättävän vähän, nimenomaan yllättävän vähän, koska tässä ei oo mennyt. No on tässä nyt jotain tuntia varmaan yhteensä mennyt, kun teille se menee ihan vilahtamalla, kun minä nopeutan tämän videon 8-kertaiseksi, niin teille se menee ihan vilahtaella tämä koko homma, mutta minulla, kun minä joudun ihan oikein reaaliajassa tämä tekemään tämä homma, niin minulla menneekin ihan eri aika kuin teillä videon katselijoilla. Ja kukaan nyt oikeasti jaksaa jotain tunnin katsoa jotain samaa eestakas ja puita vaan häviää ja näin ikkä, niin ei sitä nyt kukaan jaksa katsoa mitään semmoista, niin mä nopeutan sen takia nämä todella nopeaksi. Niin. Ja sitten, että se videon pituuskin vähenee siinä, kun nopeuttaa, niin tulee sitten paljon lyhyempiä videoita kuin ne, mitä ne alkuperäisesti ovat. Täälläkin nää otetaan normikkoja, eikö siis mitään nyt posiikkoja nyt ovatkaan, otetaan kaikki pois. Noin, ja sitten otetaan tuosta noin. Ai että, tää on kuulkaa kohta valmis, tää on ihan kohta valmis, tässä ei enää mene kauan. Ei, mutta kun tuossa on puuta, ja sitten tuolla on puuta, ja se on sitten siinä. Sitten tää on valmis, ja sitten niinku tuollakin, niin tuolla on jotain yksittäisiä puita, niin käydään ne hakemassa sitten. Niin sitten tämä on valmis. Ai että. Mä ehkä en tiedä, tästä saattaa tulla ehkä todella lyhyt jakso, koska mä en jaksa tätä pelata kauhean pitkään. Ja tässä ei ole kovin pitkä jakso tullut, kun mä nopeutan tämän, niin tää lyhenee entisestään tämä video. Tänne mä vien ihan vielä nopeita, kello on 13.51. Siis oikeassa elämässä, ei pelissä. No on se pelissäkin kohta saman verran kello. Sen verran se kuitenkin on tällä hetkellä. Päikäs siinä jatketaan tätä näin. Tai itse asiassa, no enpä tota, mä nyt vaan leikkasin sen takia, koska mulla on taas asia, enkä pitkään tehnyt tätä. Mutta tuli itse semmonen idea mieleen, että mähän voin, kun mulla on se rekka, joka mä voin sillä rekalla kuljettaa tämä aina tota, niin sen yksittäisen puun luo, koska mä olin silleen, että mä en millään jaksas ajaa, kun toi on niin hidas tämä kulkupeli, niin mä en millään jaksas ajaa pitkiä matkoja, niin mähän voin ottaa tämän rekan täältä ja
Niin. Niin tällä sitten kuljettaa aina sen niin näin noiden yksittäisen puitten luo. Niin sitten mä saan sillä tavalla tosi nopeasti tän hoidettu. Mutta katokaa nyt juman kautta, tää on ihan tasaista tää koko mesta. Ihan tasaista. Kyllä taas näkee kyllä, kyllä on taas aika hyvät maisemat, kun näkee joka puolella ja autokin on siinä niin ja näin ikään, mutta se on täällä näin, katsokaa kun täällä on noin pitkä matka tuonne noin, niin ajetaan tämä tänne näin. Voidaan ajattua mettäkone tähän kyytiin. Kas näin. Mitäkö siinä, minäpä nää taas nopeutan teidät, kun ette te jaksa tätä katsoa. Oi, älä nyt noin korkealle mene sentä. Joo, tää toimii oikein erinomaisesti. Ei mene kauan, kun menee paikasta toiseen. Tämä toimii just silleen, niin kuin mä ajattelin, että pääsee kuskamaan tämän sitten nopeasti. No. Otan nyt se kanto siitä. Ja tää toimii tosi nopeasti. Ne ei ole niin hirveen pitkä välimatka tänne on, mutta se menee paljon nopeemmin. Tämä kulkee vaan 20 maksimissaan ja toi rekka kulkee 83, niin on siinä pikkuinen vauhtiero. Täikäs siinä jatketaanpa taas. Me vielä vois käy vaikka tarkistamassa, että onko tää nyt ihan varmasti. Katsotaanpa itse asiassa täältä näin, katsotaan täältä näin, että onko tää valmis tää metsä vihdoin ja viimein. Hei, siinä menee lentokone, menee tossa noin. Totta, kyllä tää nyt vähän siltä näyttää, että tämä on valmis, aivan mahtavaa, aivan käsittämättömän mahtavaa. Siihen ei tähän mennytkään niin pitkään, mitä mä eikä ajattelin, että tähän menne. Joo, tää on ihan sileenä tää koko mesta. Ihan sileen. Kyllä. Kyllä mä sanoin, että täällä ei enää puuta. No me voidaan viedä tämä vihdoin ja viimein tämä metsäkone ihan kotiin. Siinä ei ole mitään väliä, koska täällä ei ole enää ollenkaan puita. Ainakaan täällä ei näytä olevan. Joo, ei täällä ole enää yhtä. Kyllä! Vihdoin ja viimein. Nyt ollaan tyytyväisiä, tai minä olen tyytyväinen. Mutta saatiin vihdoinkin se siitä hoidettu ja mennäänpä sisälle istumaan. On vähän hienomman näköinen ajaa sisältä. Tai huomattavasti kivempi ainakin. Tai no ehkä tässä ei tässä nyt niin pitkä matka kotiin ole, että että leikkaisi siitä tätä ajelua, kun tää on aika kivaa ajella. Kun on niin paljon tehoa, niin ei tämä nyt tuommoista metsäkonetta säikähä, vaikka se on kekkoon kyydissä. Niin. Viiäpä tämä sitten takaisin tuonne ihan kotiin asti, mikä on kyllä aika harvinaista, koska tää on ollut, tästä ei ollut kertaakaan täällä kotona, mutta nyt on, koska ei oo enää metsiä mitään pilkkoa. Me ollaan kaikki raivottu, niin kato, se oli tuolla äsken, oli hirveästi puuta, ei vaan enää, nyt siellä on ihan tasan, että miksköhän. Tää etapa tämä tähän samaan parkkiin, josta otettiin silloin viimeksikin. Kyllä, se on kuule siinä, niin stop enkinen vaan ja mä voin itse asiassa jättää tämä kyllä tähän näin, sillä ei ole mitään merkitystä, vaikka me jätetään se siihen. Mutta joo, me voitais varmaan seuraavaksi voitais ajaa tämä auto vaikka tielle, koska nyt me aletaan maalaamaan tämä paikka ihan uuden näköiseksi. Ja kyllä, nyt on jumakautta on nyt tilaa tosi paljon kaiken näköiselle. Ja joo, nyt mennään tänne näin, aloitetaan ihan täältä reunasta maalaaminen. Tää kuulostaa jotenkin oudolta, kun mä sanoin, että maalaaminen, vaikka tää on niin. Tee nyt sen jokainen haluaa sanoa. Tai eikö sinä valita maan tyyli sitten, että minkälainen maa me tähän otetaan. Mikä on semmonen kiva. Semmonen kiva maa tähän näin sitten. Ei ainakaan tuota, ei. En mitään puskia halua tähän laittaa, kun niitä mä just jo ottanut pois. Enkä mitään nurmikkoakaan välttämättä vaan.
Voisi ehkä ottaa niin. No ei tuokaan oo oikein hyvä. Pitäisikö ottaa tää? Tää ehkä voisi olla semmonen tosi kiva ja jännä. Otetaan tämä. No. You don't own this land. No älä nyt oo tosissas. Kyllä mä kuule ounaan tätä. Kyllä mä omistan tätä. Älä nyt mussuta. Kerrankin kun mua menee hyvin mitään ongelmia, niin heti sitten valittaa, että nyt se mistä vaikka mä omistan. Että sori vaan. Tää muuttuu nyt ihan erinäköiseksi koko mesta. Tää on ihan ruman näköinen tällä hetkellä, kun tässä on tämä alkuperäinen maalipinta. Eli tämä on tämä... No metsässä nyt aina on tämmönen niinku käpyinen tai mikä tää nyt onkaan puun purussa oleva. Niin on tuota päätietä ei tietenkään pysty mitenkään sotkemaan, no hyvä. Sitten me voidaan vetää tälleen, niin varmasti saadaan reunaa. Ihan tuohon reunaa pitkin saadaan. Ei pystytä päällystietä ollenkaan vahingoittamaan. Se on hyvä asia. Siitä niin noin ikkään. Ja sitten voi etetä on niin tyydyttävää tai katsominen, kun maalataan tässä uuden näköiseksi pintaa. Ja täältä tää näyttää läheltä. Ai että. Näyttää joltain mukulakiviltä, mutta sitten näyttäkööt. Onpahan ainakin tosi nätti. Ai että. Neljätetään tosta noin, noin ikkään noin. Tässä on semmonen pieni kukkula näkyy ja... Tai eikä siinä mä palata teidät nopeutetuksi, niin... Mäpä maalaan tämän koko alueen. Sitten ollaan erittäin tyytyväisiä. Tähän jaksoon. Nyt tää on sitten maalattuna koko tota helahoito tässä näin ja tää on sitten nyt aika lailla ihan 100-prosenttisesti valmis. Kyllä tää vähän meni aikaa, voi. Kyllä tää vähän meni aikaa, mutta se on sen arvonenkin. Joo. Se on toheitas terve. Taas etsii autonurki. Okei, sinne ei puunpalaa siihen jäänyt vahingossa. Mutta no niin, katokaa, tässä on tämmönen tämä koko hemmetin paikkaa tämmöisessä pinnassa. Ai, että kyllä, tästä tuli upea. Voi morjes, sanonko. Voi morjesta, on niin ihanan näköistä. Tää on ihan kokonaan maalattu. Ihan koko mesta. Näin. Näyttää ihan eriltä nyt koko paikka tässäkin. Siellä on navetta ja kaikki vehket ja tässä on tämän. Kyllä kelpaa. Mutta tota joo, ei kai siinä. Mä varmaan rupeen tätä kohta lopettelemaan tätä videota pikkuhiljalleen tässä. Täällä pystyy ostamaan kaiken näköistä erilaista systeemiä. Mikäs tää edes on? PGA. Joku semmonen. Aha, toi onkaan maksaa vain 1 euro. Okei. Okay. Garden Castation. Selvä. Täällä on vaikka ja minkä näköisiä erilaisia sieltä. Otetaan tosta semmonen tuulimylly ja laitetaan sitten ainakin tuohon yksi ja... Sitten vaikka... No. Mä nyt oikein tiedä mahtuuko tähän enää. Pitäisikö tuolla ottaa tommonen pienempi tuulimylly? Noi. Se voisi olla tommonen pienempikin tuulimylly tuo ja... Ihan passeli. No niin, se on siinä ja miten paljon pienempi? No ei tuokaan nyt miten niin pieni on mitä mä ekaan luulen. Mutta noho niin. Se on siinä. Katsotaan mikä niissä on ero. No on se vähän pienempi. No kyllä ne on aika kaukana toisista, että ei siinä sen puolen, mutta... Siinä ne nyt on sitten ja...
Niissä saa vielä enemmän rahaa ja näin ikään. Mutta huvittavan näköistä, kun täällä joka puolella on näitä. Joo, ei kai siinä. Tää on nyt valmis tää mesta ja tää on nyt valmis. Se on sitten siinä tämän päivän urakka tehtynä. No ei, tää voi olla todellista oikeesti. Mä rupeen nyt itekin lopettelemaan tätä pelaamista tältä päivältä kokonaan. Käyn vaan vielä pikaseen katsomassa, miten ne helperit voipi, että mitä ne on siellä saanut aikaa, vaan kun ne on saanut sillä mittaa aikaa niinku yleensä. Oho, siellä on näköjään tööttäri oli tööttäämässä, selvä. Käydäänpäs tosiaan vähän katsomassa, onko ne saanut mittaa aikaa. Miten minä pahoin pelkään, että ne ei ole saanut yhtään mitään aikaa. Oi, mä meninkin läpi siitä. Okei, kyllä täällä vaan normikkoa on alkanut tulemaan aika hyvin. Tätä ei tässä niinku moitita vaan ole. Tätä on tosi hyvin tätä on tää. No ei se ihme, että se ei ole valmis, kun se vielä jotakin turhaa täällä vielä tätä leikkaa. No niin, nyt se on stoppi, seis. Seis sinulla, sinä et enää tee ollenkaan töitä. Tää ihme tätä täällä tekee, kun tää vielä tekee näitä ihan turhaa. Mutta no niin, se on sitten siinä. Se on hoidettuna helpperiltä, kiitoksia, helppri, kiitoksia. Niin on nyt tuolla nuo, missä äsken oltiin. Okei. Okay. Niin, joko ei tätäkään oo kukkaan ollut. No ei se ihme, että näillä ei oikein hommat edisty. Mutta joo, eikä siinä. Mä rupeen lopettelemaan, että tästä videosta saattaa tulla ehkä nyt lyhyempi, mutta tulkoot ei sillä niin väliä ole, kun on nyt jotakin videota sain aikaan. Mutta minä viime jaksossa jo pelasin niin pitkään, niin mä oon pelannut jo niin pitkään tätä yhteensä, niin en mä jaksa tätä pelata enää, niin en tiiä. Tässä nyt saattaa tulla tosi lyhyt, mutta se on nyt väliaikaisesti. Mutta kyllä tätä lisää tulee vielä sitten. Kyllä. Ja eikä siinä ole, että ajetaan Walter Parkkiin ja tähän minä meikäläinen lopettaa. Tää se vielä tänne näin jotenkin randomisti. Tää tuo on. Näinikkäin. Mutta nonni, eikä siinä. Kiitoksia, kun jaksoit taas katsoa tämän videon tänne asti. Niin kuin aina. Mennään seuraavissa videossa. Ai niin, muista tilata kanava, jos ottaisi jälleen kerran uusi täällä. Ja heittäkää peukkua videolle, jos tykkäsitte. Ja jos haluatte nähdä lisää, niin heittäkää vaan peukkua siihen. Se vähän merkkaa minulle, miten te tykkäätte näistä peleistä, vaikka nämä mun pelit ei kyllä nyt tuu muuttumaan miksikään ainakaan hetkeen. Mutta joo, tässä nyt on tämmönen pikku maisematouri on tässä näin. Hyvin näkyy tänne asti toi, mitä tehtiin, mutta joo. Niin, muista tilata kanava, jos oot uusi, tykkää, jos haluatte nähdä lisää Farming Simulatorisi toistasta, mutta eikä siinä. Mehkäläinen lopettaa nyt tältä kertaa. Me nähdään seuraavissa videoissa. Se on moi moi!